sitä ajelin kuule kahtomaan niitä rassiin kaahettuja puita, mutta tässä näkyy tätä tulevia viljavuoria. Kyllä on tuo kuivuus ollut hyväksi minun polttopuille, niin on se ollut pahaksi minulle pellollekin. Pahan näköisiä. Mutta eihän se tuota, se rassiin kaataminen, niin nehän kuivaa ihan samalla lailla keli mikä tahansa. En usko, että sillä on vaikutusta, kun ne oksat ja lehet immöi sen veen pois siitä puusta. Ja sitten kun se kuoloo, niin se jääpi siihen tilaan, mikä siinä on. Kosteutta on jonkun verran. Minäpä käyn kahtumassa. Hemmetti! Vois olettaa, että jossain on kypsiä mustikoita. Kun tuli tuota taimaalainen immeinen Korolalla vastaan äsken. Tässä ei minun mehtaalta tiedä. No ei se haittoa. Hän on siellä poiminut ennen, niin sehän on se poimi, joka marjat löytyy. Ja kyllä täällä sopii ajella. Kun ei rallia aja. Hitsi. Mistähän se niitä? Voisi kyllä käydä itsekin ehtimässä, niin ei tarvii ostaa niitä berrien marjoja. Eipä upottanut ennen. Keväällä kun yritin tuohon ajoa, niin meinas heti ihan nalakki. Ja tähän minä ajoin niin, kun tuolla on se savottapaikka, niin mulla oli tuolla tavaratilassa niitä mattoja, niin piti panna jo semmonen kumimatto pyörän alle. Mutta itikkamyrkky on mukana, etteivät tapaa minua tuolla. Siinähän oli se suo siinä vieressä. Suohan luulis nyt, että jo ennen vihreät lehet niissä. Minä jotain minä piipoihin tiellä, että oli 2 viikkoa, kun olin mennyt. Eikö minä kävin vielä kuotamassa silloin muutamat puut. Niin olikin. Tästä ihan läheltä. Niin ihan vihreät lehet oli silloin vielä. Siis mulla on tarkoitus vähän ostella noita. Kyllä se tuntuu kädessään, kun tietää minkälaista puuta ei jaksa nostaa. Siinä on niitä koevuja. Olevinnan kasoissa. Jos tässä ei vähän vielä niin kuin jäähtyisi nämä ilmat, niin. Nää voisin vähän kassalla näitä. Ei nyt kaikkia, mutta sillä tipeä siis alakuja olisi niin kuin vähän ajourro tai jotain. Katsotaanpa tuosta. Ai vitsi! On ne muuten kevyviä. Voi helekkari. Helisee. Ei puhettakaan tuota nostella yhdellä kädellä, jos just kuahtuu. Olipa yllätys. Mikäs siellä muu on? Tässä on tämmönen 15 senttiä on tyveltä tämä puu. Joo. Kyllä ne on. Kivasti keventynyt. Joo. Entäs kuusi? Kuusi on kevyt. Siinä koivu on ihan kevyt. Heineen on tullut niin paljon ruvennut kasvamaan, että siellä häviää jo näitä puita tänne heinikkoon. Niin joo. Oikeastaan aika paskamaisesti on. Tämmöstä kaislikkoa. Ne on nimittäin. Olisi ihan valmiita hakettu. Ja eikä ne tästä vielä kuiva ennen kuin ne siliputaan, kun niissä on ehjä kuori piellä. Mutta kuuset. Kuuset ei oo tuota ihan niinku, te vielä on vihreitä. Voi hitto, miten kevyt on tuossa koe. Vittu, tää on 10 metriä. Ja puolesta välistä 6 senttiä paksu tai 5. On keppät. Se yllättävän isokin puu kuivaa.
tällä systeemillä. Tuossa näkyy mänty. Männyssä on kanssa vihreitä. Mitäs on? Tuossa on muita vielä painina. Huapojakki on aika isoja, että se muutamia. Joo. Tässä elokuussa ruvetaan näitä ajamaan pois täältä. Rekkamies tullut Valtra Cityllä ja Kesla kuormoajalla. Ottaa aina kiinni ja minä lipasin poikki. Sillä lailla. Nuo isommat ainakin. Pitää nyt sota vähän kassailla ja varsinkin sillä aikaa, kun se vieti kuorman pihaan, niin voin sitten vähän tehdä esityötä siinä. Semmonen on suunnitelma. Ei oo itikoita. Muutama puorma tai kärpäinen härree tässä. Meen oo korvaan näin koko ajan. Ei muuta. Ne tietää, että itikkamyrkki on taskussa. Kyllä. Tänne olisi periaatteessa päässyt melkein aatolla. Mutta ei ihan kyllä. Siis tuolla minun aatolla. Tuossa parin viikon piästä tullut semmonen aato, että saattaa ruveta piäsemään tästä tämmöstäkin tietä. Siitä kerromme lisää myöhemmin. Enpäs huomana äsken tässä, kun tuota peltoa ihmettelin, niin tuossa naapurin mehtään apulaa. Ja saattaa tulla jopa huomenna sitä levittämään. Vai mitenkä se? Ei kun huomenna on laavannut. Okei, kyllä se mennyt muonannut. Mä kuulin, että tuolla naapurikylällä on jo se helikopterilla. Helikopterilla siis levittävä. Erittäin mielenkiintoista, pitäisiköhän sitä kuvata Salloon metästä. Mutta hyvin oli puut kuivannut, joo. Ja kävin kääntymässä, kun siellä on lähistöllä semmonen suo. Siis minun entinen suo, minä möin sen. Möin ensin puut poikkeen ja sitten myin sen maapohjan ja siitä teki isäntä peltoa. Ja salaojittivat sitä ihan hurjana sitten, niin minä nimesin sen tytön niin yksi ihan niinku siinä simpaatteja elokuvassa. Kävin siinä aatolla kääntymässä, niin kyllä oli kuivannut sekin nyt. Kyllä. Ei kyllä tiennyt, että se on suota ollenkaan. Tytön niitty oli kuivannut. Siitä jo kaava aikaa, kun se on tehty pellus. Varmaan 7 vuotta tai jotain semmoista. Nonni, kotona jälleen.